Hyvää päivää kaikille! Olen iloinen siitä, että olette täällä kanssamme tänään. Tänään käsittelemme äärimmäisen mielenkiintoista ja ajankohtaista aihealuetta, nimittäin tekoälyn hyötyjä mikro- ja pienyrityksille. Tänään käymme läpi seuraavia aiheita. Tekoälyn perusteet. Ensimmäisessä osassa keskitymme tekoälyn perusteisiin. Käymme läpi, mitä tekoäly tarkoittaa ja kuinka se toimii yleisesti. Selitämme, miten tekoäly hyödyntää dataa ja algoritmeja älykkäiden päätösten tekemiseen, esimerkkien avulla. Mikro- ja pienyritysten haasteet. Toinen aihe tarkastelee mikro- ja pienyritysten yleisimpiä haasteita. Käsittelemme aiheita, kuten resurssien rajoitukset, kilpailu, markkinointi ja brändi, ja selvitämme, miksi nämä haasteet voivat olla erityisen merkittäviä pienille yrityksille. Tekoälysovellukset mikro- ja pienyrityksille. Kolmas aihe keskittyy tekoälyn käytännön sovelluksiin mikro- ja pienyrityksissä. Esitämme käytännön esimerkkejä siitä, miten tekoäly voi auttaa näitä yrityksiä parantamaan tehokkuuttaan, kilpailukykyään ja palveluitaan. Hyödyt ja mahdolliset riskit. Lopuksi tarkastelemme tekoälyn tuomia hyötyjä ja mahdollisia riskejä mikro- ja pienyrityksille. Pohdimme, miten tekoäly voi parantaa näiden yritysten kilpailukykyä, palveluita ja asiakastyytyväisyyttä. Samalla käsittelemme kustannuksiin, tietosuojaan ja muihin mahdollisiin riskeihin liittyviä näkökohtia. Odotan innolla antoisaa keskustelua ja toivon, että tästä päivästä saamme paljon uusia oivalluksia ja ideoita tekoälyn hyödyntämisestä mikro- ja pienyrityksissä. Kiitos, että olette täällä. Hei ja tervetuloa kovasti ajankohtaista ajateltavaa pienille yrityksille verkkolähetyksen pariin. Kovasti ajateltavaa verkkolähetykset ovat noin puolen tunnin mittaisia asiantuntijaluentoja, jotka käsittelevät jotain yrittäjyydelle merkityksellistä tai hyödyllistä asiaa. Verkkolähetykset ovat osa GoFast, mikro- ja pk-yritysten liiketoiminnan kehittämisympäristöhanketta, jonka tavoitteena on tuottaa yrityksille uutta osaamista, reagoida ja ennakoida liiketoimintaympäristön muutoksiin. Tämän kovasti ajankohtaista lähetyksen aloitti tekoäly, ja tässä jaksossa teemana onkin tekoälyn hyödyt pienille yrityksille, ja toivottavasti pääsemme käytännönläheisesti oppimaan, miten tekoäly voi hyödyttää yrittäjää, ja miten tekoälyn avulla voi ennakoida esimerkiksi liiketoimintaympäristössä tapahtuvia muutoksia. Ja lähdetään siitä, että tässä puheenvuorossa tekoälyyn suhtaudutaan ennen kaikkea mahdollisuutena, ei niinkään uhkana. Aiheesta on puhumassa Matti Ilvonen, ja sinä olet työurallasi päässyt kehittämään jo sovelluksia, jotka hyödyttävät niin yksilöitä sekä yrityksiä, mutta nyt kun puhutaan tekoälystä, niin onko tekoäly, onko se uhka vai mahdollisuus? Tekoäly on minun mielestä enemmänkin mahdollisuus. Että turhaan pelätään sitä, että niin kuin tekoäly veisi meidän työpaikat. Minä en usko siihen, että se vie työpaikkoja. Se muuttaa meidän työtä hyvin oleellisesti. Se helpottaa meidän työtä erittäin paljon. Erityisesti niin kuin kohta käydään tarkemmin läpi, mutta niin kuin nämä mikro- ja pienyrityksille niin tekoäly on aivan valtava niin kuin lisäapu, kun sitä käytetään oikein ja tehokkaasti. Ja tuo introvideo, mitä tuossa katsottiin, niin se oli semmoinen mainio esimerkki siitä, että tekoälyllä saadaan aikaan jo hyvin niin kuin luonnollisen näköistä lopputulosta. Kyllä, ja sitten tuossa esimerkkivideolla niin kyseessä erittäin niin kuin edullinen työkalu. Ei maksa kuin, paljonkohan se oli, 10 € kuukaudessa. Eli ihan kuukausimaksullisia tämmöisiä työkaluja
saapia voi laittaa pois käytöstä sitten, että katkaisee sen tilauksen silloin, kun ei enää tarvitse. Ja toki tuossa niin kuin vielä nähtiin, niin se suomen kieli ei ehkä ihan taivu samalla tavalla, miten tässä meillä, mutta esimerkiksi sitten englanti ja yleisemmät kielet, niin ne alkaa olla jo todella niin kuin vakuuttavan niin kuin aidon-olosia. Ja mitä enemmän niin kuin, tämmöisiä parempia työkaluja käytetään, niitäkin on toki ammattilaisilla jo olemassa, niin niille saadaan todella niin kuin aidon näköistä. Kuulostaa herkulliselta vaihtoehdolta ja ihan pienimpiäkin yrityksiä ajatellen, niin ole hyvä Matti ja kerro meille lisää. Kiitos. Jes, kiitos, että sain tulla tänne puhumaan tänään tekoälystä. Ja tosiaan minun nimeni on Matti Ilvonen, tulen yrityksestä Rebooted Solutions. Yritys on vielä perusteilla ja tosiaan olen paljon käyttänyt niin kuin tekoälyä tämän yrityksen perustamisen suunnittelussa ja brändin luomisessa. Ja tänään varmasti käydään niitä esimerkkien kautta sitten läpi myös. Ja tosiaan niin aloitetaan niin kuin tuossa introssa oli, niin käydään läpi hieman noita tekoälyn perusteita. Olen pyrkinyt tässä hyvin yksinkertaisesti kuvaamaan, vähän kansantajuistamaan tuon, että mitä se tekoäly niin kuin oikeasti on. Tämä ei ole kaiken kattava selvitys tekoälyn teknologioista ja näin, vaan että käydään hyvin niin kuin alkeellisella tasolla läpi. No mitä tekoäly tarvitsee aina ensimmäisenä? Niin se tarvitsee dataa. Tässä mulla on esimerkkinä tämmöinen leipuriesimerkki, että niin kuin toi data voi kuvata esimerkiksi erilaisia ainesosia, kuten jauhoja, munia, sokeria, mitä ikinä se leipuri tarvitseekaan niin kuin ainesosia tehdäkseen kakkuja. Eli se on sitä dataa, mitä aina tarvitaan, kun puhutaan tekoälystä. No tämän jälkeen tarvitaan algoritmeja. Leipuri tarvitsee reseptejä. Eli ne reseptit kertoo, että miten niitä ainesosia sitten yhdistellään. Eli tekoälylle nämä algoritmit kertoo, että miten sitä dataa pitää käsitellä, miten nämä liittyy toisiinsa. Sen jälkeen, kun meillä on niitä algoritmeja olemassa ja meillä on sitä dataa, eli on kerätty ja selvitetty, että se data on niin kuin, oikeanlaista, niin kuin validia, että siellä ei ole mitään semmoisia virhetietoja, niin sen jälkeen sitä niin kuin tekoälyä tai tätä leipuria aloitetaan kouluttamaan. Eli se aletaan niin kuin aletaan niin kuin opettamaan sitä leipuria, että miten tätä dataa, miten nämä algoritmit, reseptit, miten nämä niin kuin liittyy toisiinsa ja miten niitä niin kuin pitäisi käyttää. Ja silloin sitten se alkaa niin kuin myös se tekoäly tai leipuri alkaa oppia niin kuin niistä algoritmeista ja sen datan pohjalta, että miten nämä niin kuin liittyy toisiinsa ja miten näitä voidaan käsitellä. Tämän jälkeen päästään sitten niin kuin käyttämään sitä tekoälyä. Eli kun se tekoäly tai leipuri on saanut tarpeeksi koulutusta, niin sitten se pystyy ruveta niin kuin itse tekemään päätelmiä yhdistelemällä niitä ainesosia, yhdistelemällä niitä reseptejä ja sitten niin kuin pystyy tekemään niin kuin itsenäisiä päätöksiä, että mitkä ainesosat, mitkä reseptit hän nyt yhdistää. Ja sitten sieltä tulee niin kuin jonkinnäköinen kakku. No tämän jälkeen voidaan tekoälyä vielä niin kuin hienosäätää. Puhutaan fine-tuningista. Eli kun meillä on se niin kuin yleinen tämmöinen kakkuresepti tekoäly vaikka olemassa, niin
sille voidaan niin kuin ruveta opettamaan vaikka, että miten tehdään suklaakakkuja, miten tehdään suklaaleivoksia. Eli annetaan sille pieni määrä lisää dataa johonkin tiettyyn niin kuin tehtävään. Ja niin kuin kohdennetaan se, niin kuin opetetaan vielä kohdennetusti tiettyyn aiheeseen, jolloin se tulee siinä sitten entistä paremmaksi. Ja sen jälkeen se tekoäly voi esimerkiksi ruveta luomaan niitä hienoja suklaakakkuja. Ja tässä nyt esimerkkinä on tuossa pari kuvaa. Eli nämä on tekoäly luonut nämä kuvat. Eli siinä leipuri opiskelee tuosta noita erinäköisiä olemassa olevia kakkuja, että minkä näköisiä, mitä ainesosia niissä on. Ja sitten alemmassa kuvassa leipuri käyttää sitä kaikkea, sitä dataa, niitä reseptejä, mitä hän on opiskellut ja oppinut luodakseen sitten jotain uutta. Ja tämä on niinku tämmöinen tekoäly niinku pähkinänkuoressa, hyvin yksinkertaisesti selitettynä. Onkohan meillä tästä tullut mitään kysymyksiä tuolla chatissa? Ei ole vielä. No, yhteenvetona voidaan tästä niin kuin vielä ottaa se, että tekoäly on vähän niin kuin se oppiva leipuri. Eli se käyttää sitä dataa ja algoritmeja luodakseen sitten niin kuin erinäköisiä ratkaisuja, älykkäitä ratkaisuja, päättelee, että miten näitä ainesosia yhdistellään. Ja sitten tekoäly pystyy, niin kuin tätä pystytään hyödyntämään esimerkiksi kuvan tunnistuksessa, luonnollisen kielen käsittelyssä, että miten esimerkiksi luodaan generatiivisesti tekstiä ja erinäköisessä niin kuin ennustavassa analytiikassa. Ja noita tekoäly niin kuin käyttötapauksia on paljon enemmänkin, että tässä nyt ei mennä niihin sen tarkemmin. Voidaan mennä hieman eteenpäin. No sitten meillä onkin tämä päivän toinen aihe. Päivän toinen aihe eli mikro- ja pienyritysten haasteet. Eli millaisia haasteita mikro- ja pienyritykset kohtaa niin kuin tänä päivänä tässä muuttuvassa ja ehkä haasteellisessa taloustilanteessakin. Ja tässä nyt esimerkkinomaisena on myös niin kuin kysynyt tuosta Microsoftin Bing Chatilta, että millaisia haasteita näillä on. Ja sieltä on tullut hyvin pitkä vastaus muun muassa rahoituksen puute, henkilöstön rekrytointi, markkinointi, nyt muutamaa noista mainitakseni, mutta että paljon muitakin haasteita siis on. Ja tänään nyt niin kuin ajattelin tässä nostaa esille 3 ehkä niin kuin itselle niin kuin selkeintä haastetta, mitä on tässä myös oman yrittäjäuran aikana kohdannut tai tunnistanut, että nämä on selvästi niin kuin mahdollisesti tuleviakin haasteita. Niin ensimmäinen asia, mikä on niin kuin aina kortilla, niin on aika. Eli yrittäjällä on 24 tuntia vuorokaudessa vaan sitä aikaa käytettävissä. Kaikkea ei kerkeä välttämättä niin kuin hoitaa niin hyvin kuin haluaisi. No sitten on raha. Sitä aina varmasti jokainen yrittäjä haluaisi aina saada enempi ja vähän helpommin. Ja vaikka siinä omalla niin kuin alallaan, missä yrittäjä toimii, niin sitten tässä 3. aihe, niin kuin minkä nostan tähän, on tämä osaaminen. Et vaikka olisi niin kuin, kuningas siinä omalla alallaan, paras tekemisessään, niin yrittäminen kun vaatii niin monta muutakin taitoa tänä päivänä, niin se osaaminen saattaa aiheuttaa sitten haasteita, että ei ole kaikkeen sitten löydykään taitoja. Ja näistä kolmesta aiheesta niin kuin esimerkkeinä
miten tämä sitten niin kuin tekoäly voi auttaa niin kuin voittamaan näitä haasteita. Niin yksi niin kuin esimerkki on se, että niin kuin katsotaan, oliko mulla se seuraava slaidi tuolla. No tässä oikeastaan päästään niin kuin siihen, että miten se noissa aiheissa voi sitten auttaa. Eli millaisia hyötyjä niin kuin sitten tekoäly voi tuoda. Ja yksi, mitä niin kuin itse olen käyttänyt tosi paljon tässä oman yrityksen perustamisessa, on ollut ihan liiketoiminnan kehittäminen. Eli olen niin kuin luonut sitä omaa liiketoimintasuunnitelmaa, on todella paljon niin kuin nopeuttanut ja auttanut sen jäsentelyssä. Eli mulla toimii siellä niin kuin tekoäly yhtenä sparrikumppanina, eli me sparraan tekoälyn kanssa koko ajan, että mitä se minun liiketoimintasuunnitelma sisältää, millaisia palveluita minä haluan tarjota, ja minä ohjaan sitä keskustelua sitten esimerkiksi ChatGPT:llä, käyn sitä keskustelua ja auttaa todella niin kuin paljon myös jäsentämään sitä omia ajatuksia, kun sitä keskustelua käy sen ChatGPT:n kanssa. No missä muussa se voi auttaa? Nykyisin esimerkiksi testasin tuossa nettisivujen tekemistä, niin enää ei tarvitse niin kuin maksaa tonnia nettisivuista, ei tarvitse 2 tonnia maksaa nettisivuista. Minä saan nettisivut pystyyn puolessa tunnissa, maksaa 20 €. Sitten ehkä joku kuukausimaksu saattaa olla joku 5 kuussa, mitä niin kuin voi joutua maksamaan niistä nettisivuista, mutta ei sen enempää. Ja ne on hyvin perusnettisivut, mutta ne on näyttävät nettisivut ja säästää todella paljon aikaa, säästää todella paljon rahaa, varsinkin mikro- ja niin kuin pienyrityksissä. Ja sitten myös on niin kuin paljon on käyttänyt niin kuin tässä brändin luomisessa, eli millainen se minun yrityksen brändi esimerkiksi on, millaisia kuvituksia, värimaailmaa, kaikkea tämmöistä. Eli niin kuin toi luovuus pääsee vielä enempi valloilleen. Eli pystytään luomaan esimerkiksi tekoälyllä kuvia. Se on mahdollistanut minulle esimerkiksi sen, että olen pystynyt rakentamaan niin kuin omaa logoa ja sen pohjalta sitten pystynyt niin kuin eri tekoälysovelluksia käyttäen luomaan siitä sitten taas jatkoa, että mikä on esimerkiksi värimaailma, mitkä on ne fontit, mitä haluan käyttää, niin minä saan ne sitten niin kuin johdettua sieltä. Ja esimerkkinä tuossa näytän vielä, eli on pystynyt ainakin omasta mielestäni niin kuin kivasti niin kuin logoa niin kuin kehittämään. Ja ei missään nimessä en olisi pystynyt ikinä itse niin kuin piirtämään niin kuin tällaista logoa, että tekoälyn avulla on pystynyt sitten sitä omaa luovuutta päästämään valloille. Katsotaan, mistä sitten oli vielä, mennään tuohon viimeisenä vielä. No sitten oli tuossa vielä noita mahdollisia riskejä, että vaikka minä itse koen, että tekoäly on enemmänkin mahdollisuus, se on erittäin suuri hyöty niin kuin pienille yrityksille, mutta on pari asiaa, mistä haluan varoittaa. Eli jos käytetään esimerkiksi semmoista työkalua kuin ChatGPT, niin ne tiedot, mitä sieltä tulee, eli se teksti, mitä se generoi, ei välttämättä ole aina oikein. Eli aina kannattaa niin kuin käydä se teksti läpi ja se teksti pitää ymmärtää. Eli esimerkiksi henkilö, joka vaikka haluaisi ruveta, sanotaan vaikka henkilö, joka ei niin kuin ole koodannut ikinä ja haluaa ruveta koodariksi, niin ei välttämättä pysty siihen pelkästään tekoälyn avulla, koska hänen pitää ymmärtää sitä koodia sen verran, että mitä se tekoäly sieltä tuottaa. Ja tämä pätee niin kuin ihan kaikissa aloissa. Esimerkiksi
jos mie kysyn tekoälyltä, että tee minulle tämmöinen ruokaresepti, haluaisin syödä tämmöistä reseptiä, niin sieltä saattaa tulla ihan mitä vaan, sieltä saattaa tulla ihan puuta heinää resepti, ja kun mie en ole leipuri, mie en ole kokki, niin jos mie luen sen niin kuin piru raamattua sitä reseptiä, niin todennäköisesti siitä ei tule syötävää siitä ruoasta. Eli pitää niin kuin ymmärtää se, että mitä se tekoäly tuottaa. Pitää ymmärtää se sisältö, mitä se kertoo. No sitten tuo työkalujen turvallisuus oli semmoinen aihe, mistä halusin kans niin kuin nostaa sen tähän. Eli pääsääntöisesti noi yleisimmät tekoälysovellukset, ne on turvallisia käyttää. Tietenkään ei mitään niin kuin välttämättä ChatGPT:hen kannata arkaluontoisia tietoja, henkilötunnuksia, tämmöisiä niin kuin laittaa, sairas niin kuin tietoja, tämmöisiä. Mutta että pääsääntöisesti ne on niin kuin turvallisia käyttää, mutta ne kannattaa varmistaa myös, että jos jotain uutta työkalua haluaa kokeilla, niin koittaa googlettaa, koittaa selvittää ensin sen muutamasta muusta lähteestä, että onko tämä ihan validi työkalu, onko tätä muut käyttänyt, onko tämä turvallinen käyttää. Eli semmoinen tsekki kannattaa aina tehdä. Eli kun nämä on yleensä kuitenkin semmoisia sovelluksia, mihin luottokortin tiedot joudutaan laittamaan niitä kuukausimaksuja varten, niin sen takia se kannattaa selvittää, että tämä on varmasti ihan validi. No sitten yhtenä riskinä on se, että tekoäly kehittyy aivan valtavaa vauhtia. Ehkä se ei, sanotaan, että se riski ehkä on se, että miten siinä kehityksessä pysyy mukana. Jos sitten aina pudota kelkasta, että jos nyt jättäisin itse niin kuin tekoälyn kokonaan pois omasta niin kuin työstäni ja elämästä silleensä, että vuoden päästä katsoisin, että mitä tällä tekoälyllä pystyy tekemään, niin siinä on aika iso niin kuin kynnys taas opetella, niin kuin, että mitäs tällä nyt tehdäänkään, mihin tämä tekoäly tänään pystyy. Ja toki sitten niin kuin nopea kehitys, että esimerkiksi jos mietitään, että ChatGPT on ehkä kuuluisin työkalu tällä hetkellä näistä, ja tuossa mitäs tässä nyt olisi, muutama kuukausi takaperin oli sitten se tosi suuri niin kuin draama tässä kyseisen yrityksen ei omistajuudessa, johtajissa ja näin, eli sieltä niin kuin toimitusjohtaja ja perustaja niin kuin potkittiin pois, näytti todella niin kuin vakavalta tilanteelta sinne itse OpenAI:n niin kuin organisaatiolle, että onko tätä organisaatiota kohtaan enää olemassakaan, vai että mitä sille käy. Et näitä kun nyt tekoälyfirmoja tulee, niin ne saattaa todella nopeasti myös hävitä maailmankartalta. Ja sieltä saattaa hävitä silloin myös niin kuin joku ChatGPT, ja jos sitä on niin kuin hyvin voimakkaasti integroinut siihen vaikka omaa sovellusta, niin se muodostaa sitten sen riskin. Että kohta se häviääkin sieltä sitten taustalta. Siinä oikeastaan oli näistä hyödyistä ja riskeistä. Tuohon laitoin muutaman hyödyllisen työkalun, mitä voi heti lähteä niin kuin kokeilemaan. Nämä on erittäin niin kuin edullisia. ChatGPT, Bing Chat, molemmat saa käyttöön niin kuin ilmaiseksi. ChatGPT:n parempi versio, maksullinen versio maksaa parikymppiä kuukaudessa ja sillä pystyy sitten sen jälkeen niin kuin tekemään paljon enempi. Muun muassa luomaan kuvia, käsittelemään tiedostoja. Sille voi syöttää vaikka jotain taulukkotiedostoja ja pyytää analysoimaan vaikka yrityksen talouslukuja ja sieltä sitten saa erinäköisiä vastauksia siihen. Bing Chat perustuu hyvin pitkälti tuohon ChatGPT:hen, eli siellä on se sama malli
alla. Hyvin samanlaisia toimintoja löytyy tuosta PingChatista. Midjourney on sitten vähän edistyksellisempi kuvan generointiohjelma, tekoäly, eli sillä saadaan todella näyttäviä niin kuin kuvia, mutta siinä on hieman että sillä saadaan todella hienoja, niin vaatii hieman siihen perehtymistä, että se ei ole ihan semmoinen helpoimmasta päästä lähestyttävä. No sitten toi alun introvideo, tekoälyvideo, mikä nähtiin, niin on luotu tällä Synthesialla. Eli siellä on valmiita avatareja ja maksullinen versio olisi mahdollistanut sen, että otan itsestäni videokuvaa ja olisin pystynyt luomaan niin kuin oman avatarin sillä tekoälyavatarin. Ja sille pystytään syöttämään sitten tekstiä, että mitä sen pitää sanoa. Ja sitten yksi, mitä testasin tässä vielä ihan viime aikoina, niin on tämä SoundDraw. Eli sillä pystytään generoimaan sitten ihan omaan korvaan ainakin erittäin miellyttävää musiikkia. Yritin, että olisin laittanut tuolla SoundDrawlla tuohon Synthesiaan niin kuin taustamusiikkia, mutta aika loppui, etten saanut siihen semmoista kivaa musiikkia sitten sinne taustalle, mutta oikein niin kuin, sit todella nopeasti tälläkin niin kuin sai tehtyä. Ja sitten taas siellä oli maksullisessa versiossa olisi ollut, että pystyt niin kuin esimerkiksi nauhoittaa laulua siihen päälle ja kaikkea tämmöistä. Mitäs sitten? No sitten oikeastaan mulla ei ollut tällä kertaa tämän enempää ja kiitoksia. Kiitos Matti. Se oli sopivalla tavalla silmiä avaava ja ravisteleva puheenvuoro. Muutamia kysymyksiä tuosta saatiinkin, niin liittyy nyt osittain näihin tekoälyohjelmiin, sovelluksiin, joita äsken esittelit, mutta kysymys kuului näin, että kuinka valita itselle paras tekoäly ja onko niillä erilaisia ominaisuuksia vähän käyttötarpeen mukaan, että haluaako sitten tehdä kuvaa, ääntä, ruokareseptejä, liiketoimintasuunnitelmia? Sanotaan, että jos haluaa helposti lähestyttävän tekoälytyökalun, niin ChatGPT ehdottomasti. Sillä voi lähteä niin kuin kokeilemaan, siinä on se ilmainen versio, eli sillä pääsee sitä niin kuin liiketoimintasuunnitelmaa vaikka sparraamaan, saa sitä generatiivista tekstiä sieltä, mutta sitten tosiaan 20 kuussa, kun laittaa siihen, niin saa sen maksullisen version ja sillä pystyy ruveta generoimaan niitä kuvia sitten ja sitten sillä pystyy tekemään myös paljon muuta sen jälkeen. Mutta se niin kuin on tällä hetkellä se kaikista edistyksellisin työkalu tällä hetkellä, mitä minä itse käyttäisin. Ja suosittelen varmasti, niin kuin, että näiden pienten yritysten niin kannattaa tähän ensimmäisenä tutustua. Entäs sitten, miten tekoälyä voi opetella, jos vaikka jokainen yrittäjä lähtee tästä lähtien, ei tuotakaan sisältöä itse, vaan pyytää apua tekoälyltä, niin silloin on se kyse sitten vaikka liiketoimintasuunnitelmasta tai niistä ruokaleivontaresepteistä, mistä esimerkiksi itse puhuit, niin tuottaako tekoäly sitten kaikille yrityksille samaa sisältöä, samoja vastauksia, jos kysymystä tekoälylle ei osaa muotoilla oikein, niin miten oppia sitä taitoa, että pystyy erottautumaan omalla tekoälyosaamisellaan? Miten erottautua omalla tekoälyosaamisellaan? Hyvä kysymys. Ehkä silleen, että hankala sanoa. Miten erottautua?
tekoälyosaamisella. Tai sitten jos ajattelee vaikka kouluttautumisen kautta, niin kuinka helppoa ja edullista sitten vaikka pienen yrittäjän on kasvattaa omaa osaamistaan? Kuinka paljon koulutuksia ja työpajoja järjestetään tähän aiheeseen liittyen? No itselle ei ole vielä tullut niin kuin hirveästi vastaan. Ehkä tässä niin kuin omassa liiketoiminnassa niin kuin tulen niin kuin ainakin sparraamaan ja tarjoamaan niin kuin tämmöistä kevyehköä koulutusta, mutta sitten esimerkiksi todella paljon YouTubessa on niin kuin todella paljon niin kuin englanninkielistä sisältöä ja myöskin suomenkielistä sisältöä siitä, että miten näitä eri tekoälyjä sitten voidaan käyttää. Onko itse asiassa mahdollista jopa siis tekoälyltä kysyä tätä nyt tässä ihan tällä hetkellä? Taittuuko meidän... Katsotaan, mitä se kysytään. Katsotaan, me otetaan täältä tämä ChatGPT. Otetaan tuosta käytetään tuota. Mitäs me kysytään? Miten kartoitan, tai miten aloitan tekoälyopiskelun? Esimerkiksi. Ja tässä hyvin näkee, että kysymyksen pystyy esittämään suomeksi. Joo, kyllä. Eli ChatGPT ymmärtää ihan hyvin suomea. Se tuottaa suomea ihan ymmärrettävään muotoon, mutta se on ehkä niin kuin se ei ole vielä semmoista, mikä niin kuin kivasti menee niin kuin omaan suuhun. En sanoisi itse, puhuisi samalla tavalla, miten tämä. Mutta kysytään, että miten aloitan tekoälyn opettelemisen. Ja sieltä tulee todella nopeasti, että siellä aloitetaan perusteista, sitten menee jo hyvin syvälle, kun aletaan puhua, että matematiikkaa pitää ruveta opiskelemaan. Että tässä mennään jo niin kuin hyvin pitkälle niin kuin ihan niin kuin tekoälyn teknologiaan, että miten sitä voidaan niin kuin tyyliin lähteä kehittämään ja miten sitä pitää opettaa, miten dataa pitää niin kuin, validoida ja näin. Mutta että, no, täällä on online-kurssien resurssien hyödyntäminen, eli siellä on todella paljon kursseja, verkkokirjoja, opetusvideoita, mistä niin kuin näkee, että miten tätä kannattaa käyttää. Ja monesti tekoälytyökaluissa on myös niin kuin ihan omia tämmöisiä dokumentteja, että tämmöisillä komennoilla saat tämmöistä aikaa ja näin sinä käytät tätä. Esimerkiksi tänään viimeksi Midjourneyä testailin lisää ja siellä oli sitten yksi ihan tämmöinen dokumenttipankki ja siellä oli eri komennoille sitten esimerkkejä, että näin sinä saat hyvin pieniä muutoksia vain tähän sinun olemassa olevaan kuvaan ja voit tälleen ohjata, että mitä kohtaa siitä kuvasta niin kuin haluat muokata, että se ei tarvitse koko kuvaa muokata sitten seuraavaan versioon. Täällä on hyvin pienissä asioissa, mihin tekoäly voi myös sitten kohdistaa sen oman suurennuslasinsa. Joo, kyllä. Ja onko näin, että tekoäly se skannaa hyvin laajasti digitaalisia tietoverkkoja? Ajattelin pienen yrittäjän, on kyse sitten vaikka lounasravintolayrittäjästä, niin tekoälyltä voi pyytää vinkkejä seuraavan viikon tai tulevien viikkojen ruokalistoihin, jossa korostuvat ne annokset, mitä esimerkiksi Joensuusta ei tällä hetkellä ole saatavilla. Periaatteessa tuo on mahdollista, kyllä. Eli voidaan, ehkä se vähän vaatii käsityötä vielä, että vaikka ChatGPT toi 4-versio pystyy käymään joensulaisten ravintoloiden niin kuin ruokalistan katsomassa ja pystyy sen pohjalta sitten tekemään oman ruokalistan, että näitä nyt ei ole tarjolla, mutta todennäköisesti vaatii, että käypi katsomassa niin kuin itse ne ja vähän niin kuin sitä dataa pitää siinä ehkä vähän jalostaa, eli käyt kopioimassa itse ne ruokalistat sieltä ja annat ne tänne promptina tähän
niin kuin ChatGPT:lle, että tämmöisiä on, tee minulle jotain muuta. Et vielä ei ehkä niin hyvin osaa niin kuin sitä netistä käydä ehtimässä sitä tietoa, mutta lähellä se jo on. Joo. Nyt varmaan aika alkaa olla melko lailla täynnä. Noin puoli tuntia on kulunut. Mutta vielä yksi kysymys, jos ajatellaan nyt tulevaisuutta. Tekoäly yleistyy, tekoäly arkipäiväistyy, niin millainen on se osaaja ja millainen on se yrittäjä, joka pysyy menestyvänä myös tekoälyn yleistymisen ja tekoälyn arkipäiväistymisen myötä? Mitä ominaisuuksia tarvitaan? Vastaan tuohon, katsotaan yrittäjä, joka pysyy, mikä se kysymys meni? Pysyy menestyvänä myös tekoälyn arkipäiväistymisen myötä tai yleistymisen myötä. Kahotaan tässä nyt tehdään kuvaa, eli yrittäjä, joka pysyy menestyvänä tekoälyn yleistymisen myötä. Aha. Demoefekti. Halusin kuvan. Sille pitää kertoa, että tee kuva. No niin, odotellessa vastaan. Eli miten millainen on yrittäjä, joka pysyy menestyvänä tekoälyn yleistymisen myötä? Mitä on ne ominaisuudet ja miten tekoälyyn pitää suhtautua? Tekoälyyn pitää suhtautua tämmöisenä työkaluna. Se auttaa, niin kuin tuossa niin kuin sanoinkin, niin se auttaa niin kuin sparrailemaan niitä ideoita. Se auttaa luomaan sitä brändiä, se auttaa nettisivujen luonnissa. Se auttaa opiskelussa esimerkiksi, eli se voit uusia aiheita kyllä lähteä niin kuin opiskelemaan ihan tällä, että kerro minulle mitä tämä ja se ja tuo on. Ja toki sieltä niin kuin saa sen voi kertoa, että tiivistä minulle tämä aihe vaikka. Voit ostaa jostain vaikka, sanotaan, että meillä on vaikka lehdessä, jossa on joku artikkeli, niin tekoälylle voidaan sanoa, että tiivistä minulle tämä artikkeli niin kuin lyhyemmäksi. Eli sillä pystytään nopeuttamaan tiedon niin kuin omaksumista niin kuin tällaisella yleisellä tasolla. Ja millainen se yrittäjä on, niin semmoista rohkeutta ja semmoista intoa ja semmoista uteliaisuutta tämä vaatii. Eli semmoinen utelias yrittäjä, joka uskaltaa sitä tekoälyä lähteä käyttämään ja kokeilemaan, niin se menestyy. Kiitos Matti. Tuohon on hyvä jotenkin lopettaa. Eli tekoäly se tekee asioita meidän puolestamme, mutta tekoäly on työkalu, työväline ja utelias ihminen, utelias yrittäjä oppii hyödyntämään tekoälyä sellaisena työkaluna, että pystyy lisäämään omaa osaamistaan, omaa muutoskyvykkyyttään ja esimerkiksi oppii niitä taitoja, joilla ennakoida liiketoimintaympäristön muutoksia. Tekoälyä kannattaa opiskella. Se on tänä päivänä ajankohtainen aihe, mutta uskoisin niin, että vuonna 2024 se on vielä ajankohtaisempi aihe kuin tällä hetkellä. Luuletko, että näin Matti on? Joo, kyllä. Eli varmasti kun vuosi mennään eteenpäin, niin tekoäly arkipäiväistyy. Me ei edes nähdä kaikkialla, missä se tekoäly on. Puhelimella käytetään sovelluksia, sillä tekoäly tekee taustalla meille asioita. Niin kuin tuossa aiemmin ennen tätä lähestystä puhuttiin, niin esimerkiksi Spotify ehdottaa sieltä, että mitä sinä haluaisit kuunnella. Eli siellä on niin kuin tekoäly, joka oppii siitä kuuntelusta tai niin kuin siitä historiasta, mitä olet kuunnellut. Mutta se arkipäiväistyy ja koko ajan enempi ja enempi niin kuin tulee niin kuin sovellutuksia siihen, että miten sitä voi hyödyntää meidän arjessa.
tähän on hyvä lopettaa tämä kovasti ajankohtaista lähetys. On kyse sitten tekoälystä tai mistä tahansa, niin opitaan uutta, niin silloin pysytään kiinni myös siinä tulevaisuudessa ja meillä on riittävästi taitoja pärjätä tulevaisuudessa. Kiitos, että katsoit joko live-lähetystä tai tätä tallennetta ja oikein uteliasta tulevaisuutta meille kaikille. Kiitos.